Andresen kirjastossa, niin sitten sieltä saa ilmoisiksi tämmöisiä hienoja EU-pinssejä. Miten EU liittyy suomalaiseen kirjastojärjestelmään tai kirjastoon? Jos katsotaan Entresen, niin se saa tulla esiintyvä ihan vapaasti EU-sille kirjastoon. EU-tervetuloa kirjastoon. Sillä ei välttämättä tarvitse olla mitään tekemistä kirjaston kanssa. Kunhan vaan saadaan sitten meidän kirjastoon mahdollisimman paljon erilaisia esiintyjiä. Ja tässä on sitten esimerkkinä tämä Eurooppa-neuvosto. Mitäs nuo EU-meppivaalit? Siellä ei ollut kirjasto, ei ollut yleinen teema, kun mepit kalasteli ääniä. Vai olisiko se voinut olla? Ei siellä ollut ketään näitä edustajia. Että lähinnä tässä tarkoitus oli vaan antaa asiakkaille sellaista tietoiskua, että mikä on EU. Ja sitten siellä jaettiin näitä kaiken maailman esitteitä. Ja oliko se just ennen meppivaaleja? Ennen vaaleja just oli. Niin ei siellä silleen niin kuin hehkutettu, että äänestäkää, vaan ihan vaan sille neutraalisti tietoa jaettiin. Sehän oli sitä ennen sitten. Meillä oli yksi yhden ehdokkaan semmoinen niin kuin kampanjajuttu, mikä jäi kyllä sitten ainoaksi, koska vissiin sitten päätettiin, että me ei enää oteta niitä edustaa, mutta meillähän oli se ruotsalaistensa joku. Joo. Se piti se semmoista paneelia ihan niin kuin. Ei ehkä tarvitse kirjastossa kuitenkaan tulla mainostaan. Oliko tuota mitään kirjastoaiheita sillä sen omassa kampanjassaan sillä, että äänestäkää minua, koska minä haluan joku hyvät kirjastolait? Vähän yritin, Tommi Taberman oli niinku sen mukaan puhumassa, niin se oli viemässä sitä Tommi jotain rakkauslomaehdotusta nyt ilmeisesti sinne. Kiitos. Kuulostaa vähän populismilta. Joo, vähän sellaista kalastelufiilistä, että oli kyllä. Ei se tainnut kyllä päästäkään. No. Fredrik Alpuista. Olkaa kuuntelemassa kautta kovin monta on annettu mahdollisuus yrittää.